No niin, se on Torsti 56 täällä ja 26. päivä tää peli julkaistiin, eli tänään. Ja itse asiassa voitais suoraan aloittaa. Vedetään normaalilla, koska en jaksa heti kokeilla vaikealla, koska me en tiedä tästä pelistä, me tiedä vaan jotain, tästä tässä on jotain sellaisia nopeita zombitapaisia örrimöykkyjä sellaista, lähdetään tästä pelaamaan heti. Me en tiedä yhtään, että me sai ladattua tätä sellainen, että tämän pystyy käynnistämään, mutta pystyykö sitä pelaamaan, niin se on vähän eri asia. Jos ei pysty, niin sitten me en tee mitään video tästä vielä, että joutuu varmasti huomiseen ottaa, mutta eiköhän tässä pysty kuitenkin. Joo, eli tästä aloitetaan. Ja tää peli on aika lailla vissiin sama tapa, että tuo eläisen. Hei! Pystyyköhän täältä laittaa puhekieli englanti, tekstitty suomi, kyllä päällä, noin. Ja joo, me en puhu tässä välissä täällä. Little kid. Big goddamn knife. Hey, help me. Shit. Hey, Mom. You want to be when we come through? We gotta get to the roof. Flag down one of those choppers. Wait, we need help. She's been wounded. What's wrong with her? Well, she's not. Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed. I can't take anymore. Okay, listen, O'Brien. If we don't get her to a hospital, she's going to die. There are no more hospitals. Oh, come on, no more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a MASH unit. Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here, okay? O'Brien. Okay. Shit. I've only got room for two of you, okay? Two. Well, you got room for two of you? We're overweight, okay? I can only take two of you. Two. Come on, help me, come on. All right, sweetheart. It's okay. You're gonna be all right. I got her. I'm gonna be right back. Okay, Boozer, let's go. We gotta get on that guy. We gotta get on that chopper. I heard what he said. There's only room for two on that chopper. Go. Go with her. I'll be okay. I've been through worse shit than this before. You know? Yeah, we have. Where are you going? What? Where? Refugee camp, west of Three Finger Jack. No. Boozer is never gonna make it without me. Tulee kyllä ihan niinku selästä pas vipat tästä, et kaksi vuotta myöhemmin. Ai vittu, tää on just tällaista satana metikköä.
lost him. Can't be far. Wait, hold on. Cut your engine. Shit, she's alive. Alvarez, hey. Alvarez, what happened here? I mean, who did this? Was it Rippers? Leon did this. Nyt anna mun pelata. Noni. Joo, kyllä me itse tässä ajan. Nyt tehdään näin. Asetukset. Noin. Noni. Jatketaan. Intro. Pystyy ampumaan, vittu me ei pysty ampumaan sitä mitään vittu. Tää on vähän tää ohjaus outo. Verkä. Oh, joo, ei ehkä käytä tää liittyy. Tää ohjaus kyllä perseestä tässä. Tää on, jos sun lähtee vähän liukumaan, se lähtee sit koko ajan. Toivottavasti on sun yhteen tää auto. Mitä vittu, miten on noin nopeita? Hold up! He laid his bike down. Kääntyessä voit liukua mutkissa ja revitellä ympyrää. Okei. Cover me, right behind you. Jäljitys. Okay, voi selviytyä myös näköpainolla R3, niin paljasta vihjeitä, okei. Okay. Where the hell's he going? There isn't shit out of here but a bunch of freaks. Well, maybe I was wrong about him having a deal with Copeland. No, Leon's been fencing shit with Copeland for a long time. Finally caught up with him. Hey, wait! Wait, here. Down this way. Tracks are fresh. So where the hell did you learn to track shit anyway? Used to go elk hunting with my old man when I was a kid. Ended up tracking shit for miles. Ei vissi. Tässä ei vissi pysty vielä juoksemaan. Holy shit! Get down! Ha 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 ha!
No, nyt sitten mennään aseet. Yeah, yeah, yeah. Just a graze. Son of a bitch can't aim worth a damn. Son of a bitch. I'm fine, Boozer. He must be heading down there toward the falls. He's losing a lot of blood. He's not getting far. Come on. Hei, mitä vittu? Ei saa. Search him. Bleeding out. Well, that's a hell of a way to go. It's slow. A lot of pain, but I suppose you'd know all about that. She was still breathing when we found her, you piece of shit. I wasn't gonna waste a bullet not on her. Hold on for a second. Hold on for a second now. Where's the stash, Leon? If you tell us, unlike you, I can promise you we'll make it quick. Don't look like you'd be suffering for too long. Leon, you got a little problem here. See, they can smell your blood from all the way down there. What do you suppose that feels like? Huh? Torn apart? Eaten alive? Guess he's gonna find out. Fuck you. Goodbye, Leon. No, wait. all right. No. I got it right here. Take it. Where? In the cemetery. In the old cemetery. Thank you. No, you said. Do it. Don't leave me out here, man. Do it. Do it. Ei vittu, jos me ammutaan tuonne. You goddamn liar. Do it. Sitten me tulee ainakin tänne ne vitu. Örnöyt. Tuck's gonna need something for the bounty. You did the right thing, bro. I don't want to leave anyone to the freaks. In a minute. Not even a piece of shit like Leon. No, en mä tiedä missä. Emme pysty vieläkään muuten ottaa aseet. Pystyykö tässä hyppäämään? Ei. Hey, hold up. I want to search this camp, see if I can't find something to fix up this scratch. Okei, mitäs mun pitää noukkua? I got a use for you. Joo. Katsotaan. Taskulamppu. Rie. Selviytymiskiekko, joo. Ah, mulla on käsiase lukos. Lääkintä. No, I just gotta put them together and yes. There. No, yeah, tässä menee hyvä haaskaa ennen kuin oppii. I won't be losing the arm anytime soon. Oh, we were going hunting tonight. Take some bounties in Tucker. Klikkaa L3. Not a pissing down rain. Nah, man, we need the camp credits. Gotta stock up on supplies. Yeah, okay. I don't want to be out all night, though. Jesus, I gotta get in shape. To see if there's anything we can salvage on Leon's bike. No. God damn it. What? Son of a bitch. Guess that's the fuel line, unless you just piss yourself. Fuel pump. Leon. Yeah, shot up my damn fuel pump. Can we get anything off Leon's bike? Nah, it's done. Look, let's just go back to O'Leary Mountain. We'll head out in the morning, find some parts, and come back and get your bike. No, I think I got a better idea. Why don't we just get it while we're out here? What? Well,
Crazy Willie's isn't far from here. Let's just head over there. What are you thinking? We were going out hunting tonight anyway. Crazy Willie's as good a place as any. Yeah. Okay. Hey, what did Leon give you? Map of some kind. Once we get my bike back, let's head up to the cemetery, look around. Yeah. Okay. Copy. So, tomorrow, get the drugs, take them to Tucker, collect on Leon's bounty. Then I say we head north. You think shit's any different up north? Don't matter, I think it'd do us good. Get the hell away from here. Hold on, something's blocking the road. Careful. I saw a setup like this a couple days ago. A bunch of rippers blocked the road with an old truck. Come on, help me move it. Ajoneuvon työntäminen. Ready? Yep. Push! Mitä vittua? Mulla vissiin pätkäs lasit, mä en nähnyt mitä tossa pitää tehdä. Mitä? Jumala. Sitten voit kuudetta suuntaamalla äällä kohti vihollista painamalla. Ai saa! We're almost there. Maybe. Okay. We'll have to see if we can that. Maybe we can do that. Itto ei tee saatavan laastareita. Nää kyllä alkaa vituttaa nää lasit, kun nää vähän väliin. Coming up on the old Nero checkpoint. We're almost there. No, me voi tänne ainakin vetää tälle, mutta seuraava mun pitää keksi jotain muuta sellaista. Shit, how you wanna do this? Loan me your shotgun. I'll walk point. Looks like that checkpoint had him backed up pretty good. Yeah, a lot of good it did him. I'd rather be buried back with the goddamn pioneers. Yeah. Shit, look at them all. Bunch of goddamn dumbasses. Energiapaikka loppuu. Hey, Mr. Fed, can we sit here and wait till the goddamn horde comes through and just kills us all? Bad way to go out, trapped in a shithole like this. Me en edes pysty vittu tekemään mitään.
this all. Smell that? Oh, Jesus. There. Come on, let's go. Hey, hold up. How many Molotovs you got left back here? Let's hit it on the way back. Leave it. Yeah. Leave it in my ass. Son of a bitch. You're hoping someone's home. Sounds like you got your wish. Shotgun. Yeah. Okay. You're going up there again. What are you talking about? Goddamn refugee camp. You only act like this when you're thinking about going us hobbles. Act like what? It's not your fault that she's dead. Drop it. Oliko tos kai? Sä tos ollu. Damn old boy just... Kumpi. More bounties. Okay. Ai täst voi sytyttää nää tulee. You're not getting your bike through there. Try that service tunnel. See if you can clear us a path from the other side. I got it. Just keep your headlight pointed that way. Can use this. Oliks täällä jotain muut? Aa, se on tuolla. Mitäs täällä? Might be useful. Joo. Sitten tuolla on jotain. Toivottavasti täällä ei oo ketään örkkiä. Vittu, meidän pieses täällä on saatana! Örkkiä! Oi vittu. Okei. Okay. Mikäs se oli vittu, kun me ei koskaan... Noni. Tähän kaks noita. Sitten täällä on jotain. Mä tän pystyy työntämään. Ei saa. I didn't plan on this, goddammit! Juoksussa.
kuollut, niin ottaa. Noniin, nyt päässään jatkaa. Another nest. Oh. Yeah, I smell it. Oh. How many Molotovs you got left? Oh. You just used the last one. You got any shit to make more? Yeah, yeah. Okei. Okay. Mikäs oli ällykkönen? Ja hämäykset, lääkintä. Mistä me pystyt tekemään lisää? Saapas veitsi tekee. No niin, joo joo joo. Oho. En mä tiedä mistä tää tekee lisää. Ai muu pitää mennä tän luokse. No nyt. This'll just take a sec. Mikäs se on? Ei se hämääks tos oo. Onks täällä? Joo. That'll do it. Fuck. Hey, come on. Get on. Pääs on. Yeah, okay, give me a sec. Tuo pääs on vähän yllättää. I've been thinking about what you said about riding north. Just saying, you need to get away from here. Clear your head, you know? In the morning, let's turn in the bounties and we'll hit the road. Hell yeah, brother. Now you're talking. Tää on ollut tää alku vähän tällaista. Joutunut vähän harjoittelemaan. Wanted a freak show. Shit. Place is crawling. Thinking, and I already know it's a bad idea. You just ride on through. You pull as many of them off as you can. And I go in through the back, down that hill, find the garage. Shit. All right, you just give me a few minutes to find the part that I need. You ride back, we ride the hell out. After I kill a few of the bastards. Swear to God, you got a death wish. Like I said, not tonight. Run, you stinking son of a bitch! Voi vittu. Pystykään me olemaan tää piirre. Ja muu pitää takakaukaa. No ei tää ole takakaukaa. Goddamn newts. Go on. Get out of here, you little shits. Miten haluan myös tappaa? Jos me pääsee kiertämään. Pensaikot. Käytä kiviä.
Haha. No. Mitä kerät? Eikö tarvitse? Mene! Ei säkää mennyt. Kun me viittasta kipeä suoraan siihen. Kokeillaan. Toivottavasti se ei huomannut meiltä. Mene. Mitenköhän me pääsee ohi? Mihin mun pitää mennä? Ei vittu. Emme varmaan pääse noissa ohi. Onks tää nyt se paikka, mihin mun pitää mennä? Oh fuck, emme vittu. Emme saatana tonne halua. Ei jumalauta. Me tulin tosta ulos, mun pitäis kohta nyt sisään. Heittää ton kiviä. Menkää. Noni. Joo, tossa on yksi. Pari.
vittu. Mä en varmaan päästä täältä mitenkään pois. No, mulla on 12 panoa, että mennään. Saatana, se on vittu... Pikku tyttö! Mitä vittua? Me en osu niin, kun ne on niin pieniä! Come on, come on, come on! Loppu panokset! Ei vittu, kun mulla meni... Mulla meni vittu taas lasit muusta, kun mun piti painaa starttiin. Satana pikkuhumana. Tuolta mä pääsin sisään. Ja taas. Siis siellä autotalli sisällä. Niin, me varmaan lopettelee tämän ensimmäisen jakso ihan tässä hetken päästä. Täällä on pituutta. Taas saas tän tehty. Mikä vittu tuo ääni on? Gotta be a fuel pump in here somewhere. Kurje. Missä on siellä? Hey. Boozer, you there? I found the part. I'm heading out to the highway. Deep hot. Rippers! Rippers! No, no, no! Ah! Oh! Ah, shit! Rippers. Boozer. Boozman. God damn it. Beep. Joo. Lopetellaan tää nyt tähän, tää ensimmäinen. Ensimmäinen video ja me koitetaan jotenkin saa sellainen, ettei tarvis lasit pääs pelata niin. Tai tietysti lasit pääs pitää pelata, että mikki on niissä, mutta sellainen, ettei oo kattoa laseista, kun ne menee vittu koko ajan mustaksi. Mut joo, lopetellaan tää tähän ja jatketaan sitten ensi kerralla taas.